piippuu vielä. Ja vähän jätti piippuu ihan tarkoituksella, meni vähän silleen, että se piippuu se homma, että se sit kun on finaali, niin Loreen on tossa ja antaa se pikku, että sä pikku pusu siihen. Mitäs jos tekisit mun unelmasta totta? Ei nyt pilata iltaa. On nyt Suome, yksi pikku pusu. Mitä? Vai pusua sinä tahdot? Voi, töpöön sä tosiaan viet multa tajun. Tcha-tcha-tcha. Mikä pusu? Mortimer, näpit irti minusta! Hei, jätä tytteni vauhaan! Katos, siinähän on vanha kunnon. Pikki!